tiennäyttäjäksi on tänä vuonna valittu Pauli Hetman. Vuolekostalainen Pauli Hetman on todellinen kyläkehittäjä ja tiennäyttäjä. Hän on toiminut lukuisissa luottamustehtävissä kotikylällään, kuulunut useampaan seuraan sekä vaikuttanut edelleen Vuolekosken maaseutuseurassa ja kylän elinkeinoyhtiö Oma Kylä Vuolekoski Oyn hallituksessa. Hetman on toiminut keskeisissä suunnittelu- ja toimeenpanotehtävissä muun muassa kevyen liikenteen väylän projekteissa Vuolekosken ja Helsingin Käpylän välisessä kyläyhteistyössä. Kylällä pyörivä Oma verkko-projekti on pitkälti hänen käsialansa. Projekti laajeni kattamaan kylälle uudet verkkosivut ja samalla kerättiin kyläläisten eri osaamisalueet talteen muutaman sadan haastattelun myötä. Pauli Hetmanilla on kyky nähdä keinoja ja mahdollisuuksia esteiden ja vaikeuksien sijaan on koettu kylällä arvokkaaksi. Hänen tapansa visioida sekä tarttua tuumasta toimeen on poikkeuksellista. Lisäksi hänen työnsä EU-tukiavustajien työn kehittäjänä ja koordinoina useiden ely-keskusten alueella Etelä-Suomessa koetaan uraan uurtava. Onneksi olkoon!